jännittää enemmän? Minä aloitan esittämään. Väsyttääkö sua niin paljon? Tämän oven takana on Saturnin maailma. Eli paljon tavaroita, joiden tarinat kietoutuvat yhteen. Siksi tämän nimi on Tilkkutäkki. Tässä Jormaita. Niin hirmu iso. Ainut moderni esine. Seimi lastensa. Kotimaista designia, joka muuttuu vauvan esiteiden muoteeksi ja jopa sohvaksi. Oho, no siinä oli ihan snadi pieni takku. Sen sain oikastua. Soma 60-lukulainen kuva verhoitu taidon ilkeisiin. Mahdollisuuksista voi mahtavan design-kirjan. Metrimäärin onnellisia loppuja ja ihania kertomuksia. Sivakka höllyssä. Älä Kaikki vaan. Oho. Tuletpa sieltä nurkasta tänne. Tule. Voi, tää rupes keräämään. Joo. Voi. Katzenhof. Alavympää. Just tuolla musta, Mhm. kaikista noista pehmeistä vilteistä. Niitä mulla riittää. Niitä niinku nykyttävää ja kehraa ihan hulluna. Voi jestas. Katsotaan. Mennään navaa vilkuilemaan. No moi. Tuutko tänne? Kss. Ei haittaa, jos et tuo. Sä oot niin kaunis siellä itseksesi. Niin. Moi. Niin, terve. Oh, toi puu on kans niin kivan kokoinen. Jenni ja Lilja. Saanko esitellä teille kokonaisuuden, jonka nimi on Nukkumakin päiväuni? Tämä tila on rauhallinen ja harmoninen kokonaisuus. Voi jestas. Niin. Sävyt sopii ihan täydellisesti teidän vastatapetoituun makuuhuoneeseen ja tyylikin on ihana kromaattinen, just niin kuin se Jenni toivoi. Jennillä oli myös toiveissa mukava nojatuoli, mutta mulla on jotain vielä paljon parempaa. Nimittäin todellinen muotovalio 30-luvulta on ihan helmi. Vierestä löytyy kaunis pikkupöytä, joka sekin on vintagea. Luultavasti joltain suulta suurin. Tähän kokonaisuuteen Aika iso osa päivästä ne niinku on tyyli siinä puussa. Joo. hoitopöytä, Puussa ja nukkuu. Niin. Rytmi on vähän niinku ehkä huono. Ei ne kyllä yölläkään. Aamuyöllä ne saattaa jotain ruveta juoksentelemaan. Joo. No ei se mua haittaa yhtään. On siihen niinku vaikkei kun mun koira tosiaan se nukkuu yleensä kans mun vierellä, mutta mun käärme on sellainen, että heti kun laittaa valot pois päältä, niin se alkaa niinku luikertele ja liekertele siellä terraariossaan. Se on vähän sellainen yöelukka. Ja kissat saattaa olla vähän uteliaita siitä sitten. Niin, kyllä joo. Oi, anteeksi. Niin, se on ihan eri makuinen kuin noi muut. Aika halpamaista uutta lahjoa kahdalle. Iloimmat muistot saa tietysti kehittää No moi. seinälle. Äiti ja isin yhteiskuva ja sitten minä ja vauva ja luo. Niin, se on hyvin laskettu. Tähän laitetaan vauva ja sitten otetaan kakkavaippa pois ja laitetaan puhdas tila. No. Eiköhän tää riitä.